Tänä vuonna Nuasjärven maalaiskunnalla toteutetaan 3 TOS eli alueellisten yhteiskunnallisten itsehallintojen projektia. Kyläläiset olivat valmistaneet 3 projektia ja kaikki 3 ovat saaneet valtion kannatuksen. Mihin tasavallan kassasta myönnetyt ja kyläläisten keräämät rahat sijoitetaan, kuvausryhmämme jatkaa. Kaskisniemes on Pandoratta hilla jo 3. alovihillisen yhteiskunnallisen itsehallituksen projektu. Ensimmäinen 3 vuotta takaperin asutti lapsien kisakohtu järvirannas. Mennyt sygyzyn asetetti trenajorat. Tänä vuonna tahtota aluodia uusi pirsu tuli palomashanoi hniškoi. Vahnu 1980 vuosiel asuttu on ylen pahas kunnos. Parret hapatti. Lapset kisoil kävies voijak sattavua. Koitolla pikkaraiset puuhiset v основном koitolla požaran täksi mi ylenä jo požaro enne oli meil yksi kodipalauto kylypalauto aina oli požaro sitä dumachimo pitää luodia tänä vuoden если война много не чем понадобинке керета рахваха денго если денго война мове керета. Ümberi vuoden kaskes niemisellä on 14 henkeä, ja kesällä on 120. Tulo vilenee jo lastu da nordu. Projektu maksaa 300 000 rublua. Rahvahal pidää kerätä 30 000. Jugettava on nykyään, on jugettava. Minä sanon, että tänä vuoden ei ole noka entiä kuin kerjään. On noka omat jengat panet, eli voi ei rodina aina projekta. Entiä, en voi niin mitä sanoa. Honganol alovihellinen yhteiskunnallinen hallitus asutti vasta mennyt vuoden lopussa. Talveksi tänne jää puoli 10 henkeä, kesällä tuosta kyllä on täysi rahvasto. Honganol pietetti asua lapsien kisakohtu da sportu lagevo mägyrichel suuren kuusen ies. Projektu maksaa puoli 1 000 000 rublua, rahvahan vuitsion 50 000. Meidän kylässä on ei ole aktiivista rahvasta duotsu niekua, kai rovot me roomo yhtes. 2 kertaa keremme jengua meidän časounan obrazojen restauraatseek. Keremme talgohoh konzu pideu. Ei ammui tiusti mogu voimo suaha valdivon abu omih ruodoloih. Sendeh asuimo alovihilisen yhteskunnallisen itse hallituksen. Me kysyimme rahvahal mide pideu ruodua enzikädeh. Hio tahto tih kisakohtan lapsille da sportu. Keskus Nuasjärven alovihellinen yhteiskunnallinen itsehallitus tahtoo kohendua voinu mustamerkin. Se on nostettu vuoden 1987. Projektu maksaa 270 000. Nuasjärvelisil on kerättävä 15 000. Me tahtoimme luodia täällä päivällä, musta päivällä. A nyt kun tämä koronavirus meille kai tässä. Muutti kai meidän planat. Sitten vaikus avataan kai hovut meille sitten rupeamme. Vahnaa mustamerkki Nuasjärvelliset vietahto tahlisivat uuttu nimiä. Meillä nykyään tässä Nuasjärvessä ei jäänyt, voi sanoa, yhtä veteraanoa semmoista, kuda tuolta voinaa. Sitten meillä on laittu musta, se musta kirju, kuda ei. Oli 70 kozu täytti vuotta myöisen knigan sen mustakirja knigan luojimo. Net kai familien nykö panemo tänne yhteen joukkoon tänne, anaruta yhteiskohtaaskin. Parahiti nykyään Nuasjärven kyläkunnassa kerätään rahvahas jengua alovihellisien yhteiskunnallisien itsehallituksien projektoih. Net pitäisi kerätä heinäkuussa. Kai rovat on piettävä vuoden lopussa. Olga Ognivo, Igor Orikhovski, Kirill Minshikov, Vestit Karjala, Nuasjärvespäin.